Tervetuloa taas seuraamaan Päijät Soten viikoittaista koronavarttia. Minulla on täällä kanssani Päijät Soten johtaja ylilääkäri Tuomo Nieminen ja Päijät Soten infektioylilääkäri Ville Lahtinen. Ja päästän heti pitemmittä puheitta Tuomon ääneen. Ole hyvä, Tuomo. Joo, kiitoksia. Joo, hyvää päivää kaikille. Meillähän tosiaan tämä koronatilanne on jo jonkin aikaa useiden viikkojen aikana mennyt parempaan suuntaan, että jonkinlaista tämmöistä vaihtelua siinä on ollut. On pikkusen töyssyystäkin se tilanteen parantuminen siinä mielessä, mutta jos ajatellaan tätä 14 vuorokauden ilmaantuvuutta 100 000 asukasta kohden, tässä se on 1,5 kuukauden aikavälillä, niin kyllä tämä nyt selvästikin on jo sitten kuukauden ajan parempaan suuntaan menossa ollut. Ja nyt me ollaan tasolla, joissa olemme viimeksi olleet siinä maaliskuun alkupäivinä. Kokonaisuus siinä mielessä selvästi mennyt parempaan suuntaan. Ja vastaavana aikana nyt tämä positiivisten osuus näistä tartunnan saaneista, anteeksi testatuista, sekin on tässä nyt huomattavasti parantunut, niin kuin tässä sinisellä viivalla näkyy, niin että kun me oltiin tuolla 5–6% yli kuukauden ajan, niin nyt me olemme siellä 3% tietämillä, ellei jo peräti alle. Sinänsähän tämä nyt on ihan selvästi edelleenkin leviämisvaihetta, eli emme vielä ole palanneet sille keskivaiheelle, saatikka sitten niin kuin perustasolle, vaan leviämisvaiheessa kyllä näillä näkymin useamman viikon ajan vielä jatkamme. Se, että tämä tilanne on kokonaisuudessaan parantunut, se näkyy hyvin myös tässä, jossa palkistoilla näette sitten, kuinka paljon on ollut sairaalassa näitä koronapotilaita. Punaisella on tehohoidetut ja sinisellä on muut vuodeosastolla, eli palkkien kokonaiskorkeus on sairaalassa olevien potilaiden määrä, niin tällä tavalla se on kuitenkin tullut pienen poukkoilun kerran selvästi alaspäin, kuten myös tuo vihreä viiva, joka kuvastaa, kuinka paljon on kotisairaalan seurannossa potilaita, eli muutoin sitten aktiivisen infektion piirissä olevia potilaita. Ja tässähän yksi tekijä, joka nyt meitä jo auttaa etenkin sairaalahoidon osalta, on tämä rokotusasia, joka on ihan merkittävälläkin tavalla kyllä meidänkin alueella edennyt, ja Lehtisen Ville siitä voinee jatkaa. Joo, kiitos. Rokotukset etenevät tosiaan alueellamme ja niin kuin vasemmanpuoleisesta kuvasta jo nähdään, niin yli 70-vuotiaat meillä on jo reilusti yli 80% rokotettu, ja itse asiassa näiden vanhempien ikäryhmien 75 ja yli 80-vuotiaiden rokotukset on lisääntyneet enää hieman viime viikkojen aikana, eli se alkaa olla jo siellä kaikki halukkaat sen rokotuksen saaneet. Valtakunnallisesti meillä on rokotettu hieman keskimääräistä enemmän verrattuna niin kuin koko maan keskiarvoon. 60–69-vuotiaiden osalla olemme hituusen valtakunnallisesti jäljessä, mutta sitten toisaalta meillä riskiryhmiin kuuluvia on jonkin verran enemmän, että sitten nuorempia ikäluokkia on vastaavasti rokotettu pikkuisen enemmän, mutta samaa tahtia tässä edetään. Ikäluokkia avataan sitä mukaan, kun iäkkäämpiä on rokotettu ja näyttää, että rokotukset ovat edenneet. Arviolta noin saapuvien rokotteiden perusteella niin noin parin viikon välein pystymään uuden 10-vuotis ikäluokan ottamaan mukaan rokotuksiin. Että nyt nämä rokotukset etenevät vauhdilla ja hyvin nopeasti, sanotaan sinne kesäkuun loppuun mennessä pitäisi olla vähintään kerran rokotettua koko yli 16-vuotias väestöalueellamme. Rokotuksiin tulemme käyttämään pääsääntöisesti jatkossa sitten näitä mRNA-rokotteita, sekä Pfizeria että Modernaa, ne tulevat olemaan meillä ne valtarokotteet. AstraZenecaa käytetään vielä yli 65-vuotiaille, tällä hetkellä 65–69-vuotiaille. Alle 65-vuotiaat, jotka ovat saaneet AstraZenecan rokotteen,
ensimmäisen annoksen, niin heidät tullaan rokottamaan sitten mRNA-rokotteella, joko Pfizerilla tai Modernalla sitten tehosteen aikana ihan Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ohjeistuksen mukaisesti. Näin tässä edetään pikkuhiljaa kohti kesää ja rokotukset menevät vauhdilla maaliin näin edeten. Joo, tosiaan erittäin hienosti kokonaisuudessa rokottaminenkin on edennyt, että on vähintään 16-vuotiaista se noin 36% jo kuitenkin rokotettu. Sittenhän se, että Suomessa ja meidän alueella on ollut varsin tiukat suositukset ja osin myös tämmöiset ihan avin määräykset, niin se on paljolti vaikuttanut siihen, että kokonaistilanne on parantunut, kuten varmastikin myös tämä keväinen sää ja ulkona liikkuminen. Ja nythän mehän olemme jo päässeet siihen, että jonkin verran on suosituksia voitu keventää. Ja etenkin se koskee sitten lasten ja nuorten asioita, ja sehän meillä tavoite on ollutkin, että nämä ryhmät edellä sitten päästään lähemmäksi sitä normaalia elämää. Tämähän etenkin nyt heijastuu tässä koulunkäynnissä sikäli, että meillä sitten nämä yläkoulut ovat jo lähiopetuksessa Lahdessakin sitten tämän viikon jälkeen, ja ensi viikosta alkaen myös sitten toisen asteen opetus voi olla lähiopetuksessa meidän alueellamme. Ja myös sitten tämmöinen alle 20-vuotiaiden ryhmäharrastustoimintaa ulkosalla on myöskin jo pystytty vapauttamaan. Sinänsä tällaista vapauttamista tarvii tehdä varsin harkiten. Edelleenkin virusta on kuitenkin meidän alueellamme aika paljon, ja noin 20% tartunnoista viime viikollakin oli vielä niin, että niiden tartuntalähdettä ei tiedetty. Se määrä on koko ajan pienentynyt, mutta edelleenkin sellaista meillä tulee. Ja nyt jos kovin voimakkaasti tekisi tämmöisiä rajoitusten suositusten vapauttamisia, niin kyllä edelleen ilman muuta on riski, että tilanne hankaloituisi, ja sitä me kyllä varmasti kaikki todella haluamme välttää. Joka tapauksessa tässä nyt on jo ihan selvät näkymät siihen, että lähiviikkojen aikana tilanne jatkaa parantumista. Toki se on sitten meistä kaikista paljolti vielä kiinni, mutta sitten kun ollaan tästä kuukausi menty eteenpäin, niin voi ajatella, että kokoontumisrajoituksia, jotka on nyt 6 henkeä, niin niissä voi olla jo joustoa sitten ylöspäin, ja muutoinkin sitten pääsemme miettimään aikuisväestöönkin liittyviä suosituksia. Niitä meillä tosiaan viikoittain ja tiheemminkin kyllä täällä mietimme. Näin. Kiitos. Kiitos Tuomo ja kiitos Ville. Ja vielä ennen kuin lopetellaan, niin kerron tässä, että me jatkamme näitä viikoittaisia koronavartteja nyt toistaiseksi niin kauan kuin epidemiatilanne sitä edellyttää. Ja muutoinkin niin meidän viestintä siirtyy ensi viikon maanantaista lähtien kokonaan tuonne päijätsote.fi. sivustolle, eli kun tähän asti olemme päivittäneet 2 verkkopalveluun phhyky.fi ja päijätsote.fi näitä koronasisältöjä, niin nyt siirrymme käyttämään pelkästään tätä meidän uutta verkkopalvelua, jossa me saamme hieman selkeämmin nämä tiedot esille, ja edelleen siellä 7 päivänä viikossa on nähtävissä sitten nämä epidemian kulkuun liittyvät luvut ja samoin näihin rokotusten etenemiseen liittyvät luvut. Sinne siis seuraamaan ja ensi viikolla taas tämän koronavartin parissa. Kiitos.